Olen Jere Kimari, toimin Tecnovarella laatuinsinöörinä. No, eli siis Tecnovare-tuotteet on näkyvillä niin kuin ihan tälle tavalliselle kansalaiselle. Jos menee johonkin julkiseen kulkuneuvoon, bussiin tai junaan, niin siellä todennäköisesti saattaa olla Tecnovaren valaistusjärjestelmä. No, eli siis laatuinsinöörinä yleisesti se liittyy aina yrityksen laatujärjestelmään jollain tavalla. Eli laatujärjestelmä on siis osa tätä yrityksen johtamisjärjestelmää, eli siinä periaatteessa määritellään, mitä yrityksessä tehdään. Eli mitä prosesseja siellä on, mitä prosesseja pitää olla ja mitä prosesseja pitää kehittää ja ylläpitää. Konkretiatasollahan se on, niin se on hyvin paljon asiakasauditoinneissa olemista ja asiakkaan kanssa keskustelua, ihan Skype-palavereita kautta ihan läsnä olevia palavereita ja sitten myös ihan mailailua. Se riippuu päivästä, että välillä totta kai kun haluaa työssä tehdä ihan niin kuin periaatteessa tällaista ihan mailailua, niin saattaa olla päivä mennä aika helposti yksinkin koneen ääressä, että täytellässä erinäköisiä dokkareita, mutta sitten on niitä päiviä, että se on pääasiassa vaan ollaan asiakkaita ja muiden osastojen tyyppien kanssa, kollegojen kanssa, niin istuskellaan palaverissa, juo kahvia ja ihmetellään tuotteita ja pyöritellään SolidWorks-kuvia ja muuta. Joo, eli siis se tuotantotalous, niin siinä on se etu, että se on poikkileikkaus sekä teknologiaa että kaupallisuutta, eli se on teknis-kaupallinen tutkinto, niin se antaa mahdollisuudet toimia suht hyvin niin aika monissa eri tehtävissä.